Se oli hyvä. Oi! Tuu! Sattuko? Mä sanoin, että olen. No ei minä tiedä, vittu, se on kunnon. Okei. Tähtiä kysyä, että onko sulla kaikki hyvin. Ei tosiaan. Ei tosiaan, no, me kuotaan leffa. Mulla ei ole kaikki hyvin. Eikö ollut hyvä koreografi? Joo, siis täydellinen. Ihan vitun täydellinen. Joo. Mä en ikinä näe tuommoista karaa. Te pääsitte kilpiin kulmuun. Neve siis nousee potkun jälkeen ja pyyhkii verta suun pienestä. Repla. En tiedä kuka sä oot, mutta pian saat kuolla. Joo. Nyt Neve siis lähtee hiekkaan. Okei. Mitähän mä nyt teen sitten? Häh? Punnerukset on hyvä. Mm, vatsalihaksi. Leuanvetoi. Kyykkyjä. Kyykkyjä voi tehdä. No. Kyykkyjä vetoi. Huomenta, herra porkka. Mitähän me tänään voitais tehdä? Joo. Mennäänkö muikkaan kaaleja ja lonttuja? Mennäänkö? Joo. Mut sitä ensin. No hyvä huomenta. Hyi vittu mikä kurppa. Nyt katsotaan minkä väristä verta teikäläistä löytyy. Jaaa! Juuri. Aivan täydellä. Jaaa! Joo, toimii. Joo, hyvä, pikku hieno. Hei, anna tulla. Siellä tahtii. Otetaan toinen otto, eli... Se on ihan vain. Okei, otetaan semmo. Ja kamera. Lukka. Ostettu. Mitä vittua tapahtuu? Jesus Christ. Se hajosi. Mutta ei sentään sattunut sinne. Ei, onneksi sattunut muuten. Sen. Hyvä. Kuumaa kamaa. Näkyykö se kuppi nyt siinä? Mä ei mulla ainakaan. Ei. Se meni nätisti vielä sun selän alle. Siinä kuoli ainakin 15 000 ihmistä pelkästään mun tappamana. Ihan helvetin hyvä.